niin, se olisi puheenkin tässä taas terve. Niin, mun pitäisi hommaa kyllä tuolle GoProlle niin semmonen oma mikrofoni. Mä yritin tätä Antlionin mod-mikkiä, mihinkä mä sen laitoin, mut mä en saanut sitä millään toimimaan edes tähän uuteen GoProhan. Mä luulin, että on vika tässä kaapelihässikäs tämä pää tuloa GoProhon ja tähän päähän tuloa niin tuo mikrofonikaapeli, mutta ei siinä, mun käsittääkseni vika ei ole siinä, vaan se on näissä 3.5 mikrofoneissa, niin se on kaikissa tämä mikrofonipää loppukohtaisesti niin erilainen, se pitää olla just semmonen tietty, mä en tiedä, joku jos pystyy vinkkaamaan, minkälainen se nyt sitten pitää olla tai mitä mun pitää tehdä, että mä saisin tuon toimimaan, niin se olisi aivan mahtavaa. Saada sitä ääneenlaatu paremmaksi, mut videon aiheena on faniposti. Faniposti. Niin. Mulla on tullut kaksi pakettia. Toinen on tällainen. En tiedä henkilöiltä. No, tämä on ollut jo vähän pidemmän aikaa vähän läpikuultava paketti. Mutta ikään tässä sillä lailla, otetaan itse asiassa pienemmästä. Niin, kuinkahan tätä, ettei täältä vaan sitten riko mitään, niin vetää vähän. Ei se onnistu tuolla lailla. Vetää näin ja ihan perustyylinen enemmänkin. Perus, ei tämä nyt. Karambittia ei ole muuten tehty kyllä kirjekuoreen avaamiseen. Että tästä ei niinku. Aukastaan se käsin vaan. Musta tuntuu, että tää koko kirjekuori nyt. No, aukastaan miten sattuu. Eli siellä on nyt jonkinnäköinen paperi. Ja ei muuta. Se on tyhjä kirjekuori. Ja oi, mitä sieltä tulee? Tarroja. Tsekataan vaikka ne. Mueks? Tähän kittu. Mitähän? Tämä on jonkinnäköinen tarra, okei. Mut wow! Wow, oikeesti. Tsekatkaa. Tää on nätti. Katokaa nyt. Mun rumat nakkisormet siinä, mutta niinku. Wow! Tosi nähti siis. Mä pyrin justiin tähän TV:seen, niin että jotain käyttöä tälläkin rumilukselle. Tässä niin mä laitan tähän niin tämmösiä nättiä, että tämä tulee ihan varmasti johonkin. Jonkun hyvän paikan se saa sieltä, mutta tällä hetkellä se on siinä. Ruma roskan taitaa nähdä näkyä videolla. Laitetaan pois. Tarra. Mulla on tarrakokoelma, alkaa kertyä täällä. Mä johonkin välissä voin käyttää niitä stickerpomppia tai mitä. Jotain saa lukea videolla. Mitä täältä löytyy? Täälläkin on komea Muveks-teksti siinä. Muveks, oot kyllä yksi parhaista tubettajista. Oikeesti. Nice! Sun parhaimpia video on Clash Royale ja Clash of Clans. Jos tekisit jotain My Day-tyyppistä. Ja jos tekisit jotain My Day-tyyppistä. Mä en oikein tiedä tästä My Dayst. Pitää katsoa ehkä joskus, mutta mä en lupaa mitään. Kyllä sun Clanssikin sitten ehkä joskus taas, kun niitä päivityksiä sinne on tullut. Sun paras video on varmaan toi faniposti ja yksi kirje oli jäänyt huomaamatta. Yes. Voitko tehdä huoneesi esittelyvideon, jos tulis vähän Clash of Clansin? Niin. Siitähän oli jo puhe. Eka vidi oli kai Clash Royale 1HP-tornista, minkä katoin sun kanavalta. Ahaa, okei, olet siis tuoreita tilaajia. No niin. Hyvää myöhäistä vappua. Tosiaan tää kirja on ollut tosiaan mulla jonkin verran, mutta kiitoksia. Kuuntele Jetta, I'd love to. Ja mitä mieltä on Old Change the World? Okei. Kysymyksiä. Kui vanha oot? On itse 13, kyllä. Mähän sen siis on 22 nyt täysin, joo.
Tosiaan mulla on itselläkin, mä oon 94 syntynyt, niin mulla alkaa itselläkin olla vaikeuksia pysyä iän mukana. Niin kuin. Lempiväri, no niin kuin näkyy, on aika lailla punamusta on semmonen niin kuin yhdistelmä mulla lempparina, mutta sitten taas sininen on se itse lempiväri. Asutko maalla? Joo, kyllä, kyllä vain. Että tosi paljon maatalousvideoita, että aika lailla maatalouspainotteinen jopa. Millä kuvaat? No, se on vielä tyyli, mutta kai siinä tarkoitus oli kysyä. Eli GoPro Hero 4 on tällä hetkellä tuo Silveri. Ja silloin tällä on kuvaa mun kännykällä ja siis vaikka ei oikeastaan mulla meidän kuvaakaan. Kuka on sun lempitubettaja? Nyt oikeesti, toi on niin paha. Mä seuraan loppupeleissä niin montaa tubettajaa, mä en oikein tiedä. On pieniä hyviä tubettajia ja sitten on isoja, mutta ehkä kaikkien kingi on edelleen PewDiePie. Se on, PewDiePie on henkilö, joka mut aluksi tänne YouTubeen niin sanotusti toi ja pisti mulle motivaation päälle tehdä videoita. No, millä editoit? Sony Vegas Prolla mä oon aina, oikeastaan sä aina editoinut. Ihan vähän käyttänyt tota Magix, mikähän se oli. En muista ehkä nimiä, mutta tällä hetkellä tuo 13 versio tuosta Vegasista. Lempimusa. Tämäkin on todella todella paha. Kun niitä on niin paljon hyviä. Siis Metallica, Amarante. Aivan loppupeleissä tommonen suht metallimusiikki, se on niin kun ehkä lähimpänä sydäntä, mutta sitten taas niin kun niin. Videolle käytän niin eri musaa, ja kun ei videolaikea, niin ei voi käyttää tota niin. Metallimusiikka, se ei oikein sovi mihinkään. Sori, mä oon vieläkin ihan pikkasen kipeä, tää on tekee ikuisuutta. Missä säilytät sun faniposteja? Itse asiassa nyt, niin ne oli täällä vedettävissä laatikoissa. Kyllä. Kuivanhoi traktorit on meidän. Ne on 05 vai 04 kummatkin, että ei ne nyt, no, alkaa olemaan pikkuhiljaa vanhoja. Onks sun lemmikkei? Ei oo, mutta on ollut muun muassa Ineskani, kun olin pieni, sellainen valkoinen kani, oliko punaiset silmät. Ja kissa söi sen sitten, tai niinku tappo. Ja olin silloin kyllä tosi vihainen. Sitten sen jälkeen jännä, niin loppupeleissä oli kissoja. Seuraavaksi meillä on ollut sitten kissoja, vaan sen jälkeen niin kuin itse lemmikkinä. Miksi aloitit tubettaan ja milloin? Mä aloitin tubettaa. Itse asiassa mä oon YouTubeen pistänyt ensimmäisiä videoita 2008. Olisiko, ne on ollut eri kanavilla ja kaikkea, mutta se on ollut vähän sellaista pelleilyä, mutta PewDiePie on niin mahtavat, hauskat videot ja ne niin kuin semmonen videoissa tuo sen niin kuin mut tänne YouTubeen, koska mä haluan niin kuin tuottaa ihmiselle niin kuin jonkinnäköistä mielihyvää iloa ja semmoista mukavuutta katsoa niitä videoita. Ja niin ja milloin? No mutta virallisesti mä oon niin kuin tämän kanavan aloittanut itse asiassa, kun tsekataan nopee. 14.4.2010 ja vanhin video on lisätty tänne niinku siitä on yli 4 vuotta, kun mä niinku tämän kanavan aloitin. Silleen hienosti. Asutko yksin? En asu yksin, että asun oikeastaan se koko perhe tällä hetkellä asuu täällä. Kunnes muuttavat pois ja pikkuveljen tulla aikuiseksi ja näin edelleen. niin. Siihen asti heidän kanssaan, mutta ei mitään, nice. Naiskirje, Tatu. Kiitoksia. Kiitoksia. Tosiaan siinäkin oli komiasti muveks kirjoitettu. Todella, todella mahtavaa. Sitten tsikataan tämä isompi. Eli tällä hetkellä ei ollut kuin nämä kaksi. Mä vähän yritin kanssa odottaa tosiaan, että tulisi enemmän, mutta mä oon huono näiden kanssa. Jösses. No niin. Päästihän tän. Täällä on karkki. Meitsissä tulee semmonenkin nause. Ei vaan. Nättiä, kiitoksia. Juuri tätä olen niinku puhunutkin, että ne pitää olla niinku tämmöisissä, jos meinaatte, että minä näitä syön. Että täällä tuli vanha auto, salmiakkinen. Oi, nättiä. Sitten sukulakuu.
Ne tulee ehdottomasti syödyiksi, ehdottomasti. Tää on mitä muuta täältä löytyy. Täällä on nähtävästi... Tää on muuten lisää. Siellä on joku... Tarjaa. Wow! Lisää vanhoja autoja. Wow, wow, wow. Nyt on alkanut tulemaan kyllä niin... Siis en hauku edellisiä faniposteja, mutta alkaa olemaan kyllä todella mahtavaa. Wow! Itse asiassa mä ehkä jopa alan keräämään muutenkin tämmöisiä vähän erilaisia korkkia. En tiedä, miten käyttöön niille ikinä tuloa, mutta nätti tällainen Albert Speicher. Olisiko saksalainen joku tommonen. Kyllä. Ja sitten kirje. Ja sitten se on tyhjä. Joo. Vähän varmistaa se. Käy kyllä. Tulee sääli sitten, jos sinne jää jotain tärkeää. Ja ei, se ei olisi kiva. Katsotaan nyt vaikka tämä ja sitten pitää tuota lisää. Saa lukea videolla. Moi Muveks. Olen seurannut sua YouTubessa jonkun aikaa, niin ajattelin, että lähetän sulle postia ja oot eka YouTubettaja, kenelle lähetän postia. Nice! Tuo on kiva. Kiva kuulla. Koska olit eka, niin jotain tavaraa messiin laitoin. No niin, kiitän. Siis mä dikkaan tämmöstä. Piirsin sulla myös Valtra traktorin. Nice, okei, siellä on siis Valtra, okei. Tiedän, ettei piirtämistaidot ole 5/5, ei se mitään haittaa, mulla on vielä huonommat, että... Ihan, siis tarkoitan, en ole nähnyt, mutta siis ihan varmasti on vielä huonommat. Mutta luulisin, että se kelpaisi kyllä, ihan varmasti kelpaa. Jos saisin toivoa jotain videoita sulta, niin ne olisi varmaankin Farming Simulator 15 ja Euro Truck 2, okei. Farming Simulatorin valitettavasti tällä hetkellä moti mennyt ja samoin Eurotruckiin, koska mä en oikein tiedä, miksi siihen on mennyt meidän motiin. Farming Simulatorin on jotenkin pelannut liikaa, mutta ehkä se F17 tai jos F15 tulee joku tekee mappeja sitten sieltä kotoa ja näin, niin ne tuo mut vielä sen pelin pariin, että niin. Ja maatalousvideoita kyllä, ja niitä tulee kyllä. Itse on Eurotruckissa sen verran. Surkeen muista. Level vieressä lukee esim. Aloittelija, niin mulla siinä lukee kouluttaja. Okei. Okei. Mä en tiedä, saako tätä lukia. Videoiden tekemistä ja kaikkea hyvää sulle. Kiitoksia. Käyttäjän nimi Redals. Kiitoksia. Minkä se nyt tällä hetkellä pistetään tuonne. Tuo on roska. Tämä oli siis roska. Ei kirje, että ei todellakaan. Ne ei ole roska. Tsekataan nyt tämä mitä. Tämä on kyllä niinku tehty vielä tällaiselle. Onko tämä niinku tarra vielä vähän? Mä haluan käsitellä tätä oikeesti varovasti, koska mä katson itse ensiksi, mitä tämän lukoo. Mitenkä päin tää pitäis olla? Ottakas. Niin se on tarra, mikä pistetään vaikka ikkunaan. Eli se lukee väärinpäin. Mitenköhän se pääsee nyt pitäis lukea Monaco. Monaco Car Power. Onko näin? En oo ihan satasalitin varma. Se on niinku paha lukija, koska tämä on mun käsittääkseni juuri semmonen, että tämä otetaan tästä pois ja sitten pistetään ikkunaan. Itse asiassa tältä puolelta, jos sais läpikuultavasti hienosti, mä näyttäisin valolla, niin sen sais oikein katsottua. Eli te näkisitte nyt oikein. Mutta mä en tiedä, kuinka se siinä videolla nyt näkyy, että pahoittelen, mutta nätti on. Tää ehkä tulee johonkin kiinni, että... Näin. Kiitoksia posteista teille. Totta kai saa lähettää lisää ja tehdään sitten lisää videoita siihen tahtiin kun tulee, mutta mieluusti niin mä haluaisin tuon mikrofonin toimimaan ja mä en itse siis tiedä. Mä yritin tuossa justiin tätäkin ennen kuin aloitin kuvaamaan tämän videon, niin kans googlasin vähän tietoa tuosta mikrofonihommasta, mutta ei. Ei, mä en löydä sen mitenkään esim. Tuo modmikki, kun sekin olisi niin hyvä. Mä voisin laittaa sen vaan niinku... Mä vähän näytän, miten mä voisin sen laittaa.
jos jotain ei kiinnosta nämä mikrofonihommat nyt, niin voi jo poistua. Että luultavasti en muuta enää. Eli se nyt vaikka tulisi painon alta. Ja se sitten tulisi vaikka tuohon. Ja mä sen tästä kääntäisin vaikka tähän. Tai jotenkin esimerkkinä näin. Niin siinä olisi äänenlaatu olisi niin paljon parempi, koska siis tässä on muutenkin todella hyvä äänenlaatu tässä Antlionissa. Ei sillä, että tässä Hero 4 kyllä parani niin huomattavasti siitä vanhasta se äänenlaatu, mutta ei se silti ole mitään priimaluokkaa. Että niin. Mieluusti käyttäisi tämmöisiä erillisiä mikrofoneja. Etenkin kun tämmöinen on, tämänkin hinta on mitä 50, niin menee ihan haaskeille, kun se vaan mulla täällä on, että tarkoitus olisi ottaa käyttöön, kun vaan osaisin, miten sen ottaa käyttöön. Pitäisköhän tähän videon loppuun vielä vanha auto, salmiakki, karkkia vetää vaikka tähän loppuun vielä itse asiassa. Saako tähän siitä palaa? Oi että. Niin haluan karkkia. Sori nyt kun puhun karkkisuus. Tämmöstä. Salmiakki karkkia. Nam nam. Olen muuten moni YouTubettaja justiinsa niin. Vaikka ulkomailla, kun ne syö näitä salmiakkikarkkeja, ne on, että hyi että. Mutta ei. Eihän parempaa karkkia ole kuin salmiakkikarkki. Kiitoksia. Ei mitään. Me itse kiittää ja kuittaa. Toivottavasti tykkäsitte tästä videota. Paita peukkoa, jos tykkäsitte. Saa lähettää toki tosiaan lisää postia. Osoite löytyy joka videon kuvauksesta. Miika Soinin Poste Restante 61550 Orismala. Jos nyt hoitetaan, katsotaan niitä siis tuossa vaikka uusimmasta videosta. Vanha pottukone. Joo, Miika Soini Poste Restante 61550 Orismala. Näillä osoitte tiedoilla kun lähettää, niin löytyy tänne perille pakettia sitten. Ei mitään. Meitsi kiittää ja kuittaa tosiaan. Se olisi moikka moi. Moi moi. Morjes.